ja opiskelen Lapissa sosionomiksi-verkkototeutuksena. Minua on aina kiinnostanut korkeakouluopinnot ja nyt sitten vihdoin päätin, että on aika hakea. Ja sosionomiksi hain siksi, että sosiaalialan arvot kohtaa omien arvojen kanssa. Minun perheeseen kuuluu 5-vuotias tytär sekä mies ja hänen 4 lasta. Vaikka opiskelut vie paljon aikaa, niin minä olen huomannut, että kun se opiskelu on mielekästä ja oma mielenkiinnon kohde, niin silloin se voi myös tuoda iloa ja jaksamista siihen arkeen. Et kun aikatauluttaa opiskeluja ja vapaa-aikaa, niin siitä vapaa-ajastakin saa sit paljon enemmän irti. Esimerkiksi silloin kun kävin töissä, niin mies vei aina tyttären hoitoon ja haki sieltä, mutta koulupäiviä voi tauottaa itse niin, että pääsee viemään ja hakemaan tytärtä ja viettää sitten välillä hänen kanssa 2 aikaa päivisinkin ja jatkaa sitten koulujuttuja illalla. Kursseja pystyy myös suorittamaan tosi joustavasti, eli voi sopia, että tekeekin jotakin kursseja vaikka eri ryhmän mukana ja etenee opinnoissa suunniteltua aikatauluun nopeammin. Esimerkiksi viime keväänä mulla oli mahdollista opiskella vähän enemmän, niin otin silloin muutaman ylimääräisen kurssin, jotka on sitten pois siitä loppuvaiheen opinnoista. Ja nyt sitten syksyllä etenen aika lailla siinä suunnitellussa aikataulussa. Niille, jotka pohtii korkeakouluopiskelua ja perhe-elämän yhdistämistä, niin kannustan ehdottomasti hakeutumaan opintoihin, koska kurssit pystyy niin hyvin suunnittelemaan ja ajoittamaan omaan elämään sopiviksi, että sieltä varmasti löytyy jokaiselle sopiva polku, kuinka edetä.